Espoo Dunlop Open 2012 naisten yleisen luokan finaali. Elina Kononen ESRC vastaanottaa, Emilia Soini ESRC syöttää. Paras viidestä erästä 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Väärin. Vaihto 1-3. Pallo. Tulee suoraan keskelle päin. Ehti väistää ihan hyvin. 1-3. Lähet pallo, mutta ensi kerralla pelataan noista. Yksi kolme. Vaihto 4-1. Vaihto 2-4 oli oikein. Väärin. 3-4. Vaihto 5-3. Kuusi, kolme. Väärin. Vaihto 4-6. Väärin. 5-6.
Tasan 6. Seitsemän, 6. Kahdeksan, 6. Väärin. 9, 6. Kymmenen, 6, eräpallo. Väärin. Erä Konoselle 11, 6. Pelataan toinen erä. Kononen johtaa 1-0 ja syöttää 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Vaihto 1-3. Vaihto 4-1. Vaihto 2-4. Thank you.
Lettpallo. 2-4. Väärin. Vaihto. 5-2. Vaihto. 3-5. Tasan 5. Kuusi, viisi. Seitsemän, viisi. Väärin. 8-5. Väärin. Vaihto 6-8. Vaihto 9-6. Vaihto 7-9. Kahdeksan, yhdeksän. Tasan yhdeksän. Thank you.
Vaihto. 10-9 eräpallo. Erä Soinille 11-9. Erät 1-1. Viisitoista sekuntia. Aika. Pelataan kolmas erä. Tilanne 1-1. Soini syöttää 0-0. Yksi nolla. Väärin. 2-0. Jeslet. 3-0 vasen. Väärin. 4-0.
5-0. Kuusi nolla. Vaihto 1-6. Vaihto, ei, anteeksi, 2-6. Vaihto 7-2. Kahdeksan kaksi. Vaihto 3-8. Vaihto 9-3. Väärin. Vaihto 4-9. Viisi yhdeksän. Kuusi yhdeksän. Seitsemän yhdeksän. Kahdeksan yhdeksän. Vaihto 10-8 eräpallo. Erä Soinille 11-8. Soini johtaa 2-1.
15. Pelataan neljäs erä. Soini johtaa 2-1 ja syöttää 0-0. Yksin alla. Vaihto tasan 1. Pallo. Tasan 1. Vaihto 2-1. Yksi. Määrin. 4-1. Vaihto 2-4. Vaihto 5-2. Kuusi kaksi. Väärin. 7-2. Väärin. Vaihto 3-7. Vaihto 8-3. Yhdeksän kolme. Väärin.
10-3 erä- ja ottelupallo. Erä Soinille 11-3 ja ottelu 3-1. 6-11, 11-9, 11-8, 11-3.